Nyt me heitetään nää tikat, jos meidän takana olevaan Euroopan unionin karttaan, ja mihin ikinä nää osuu, meidät viedään sinne täysin tiedottomana, nyt missä me ollaan. No Raja, oot valmis? Kyllä, kyllä. 3, 2, 1. Osuu oikeesti! Ja sit lähdetään aloituspaikoille. Sokkotikkakisa, jossa kaksi joukkuetta kilpailevat, kumpi pääsee ensimmäisenä tuntemattomasta paikasta ilman omaa rahaa tai internet-yhteyttä takaisin Suomeen. Jotta joukkueella ei olisi aavistustakaan, mihin heidät viedään, täytyy tehdä valmisteluja. Good luck, guys. Kyllä, kyllä, guys. Mihin me mennään? Jotta pelaajat löytäisivät koskaan perille näin, on heillä mukanaan tuottajat, jotka ovat järjestäneet matkat, vahtivat perille pääsyn ja ovat ainoat, jotka oikeasti tietävät, mihin mennään. Tuntuu, me näytetään ihan NPC:n tänne oikeasti. Musta tuntuu, me ollaan menossa nyt lentokoneessa. Mä jännittää tosi paljon, että missä me ollaan. Kilpailu alkaa samaan aikaan ja päättyy, kun toinen tiimi pääsee ensimmäisenä Helsingin tuomiokirkon rappusten yläpäähän ja voittaa itselleen mysteeripalkinnon. 3, 2, 1. Ottakaa vaan kaikki lasit ja kulokkeet pois. Mitä? What? Mitä? What? Tää. What? Mikä tää paikka on? Siis bro, onks toi mitä kertoja? Kansba hetoa Kiinata. Ollaanko me Ukrainassa? Tuolla lumihuippui tuolla. Mä luulen, että me ollaan Etelä-Saksassa. Mä aluksi luulin, että hajun perusteella, että multa olisi jossain Espanjassa. Mä en olisin masentua. Mä just oltiin siellä. Please God, no. Not again. Me ollaan Etelä-Ranskassa. Tiedätkö, eikö Ukraina kieli ole lähellä venäjän kieltä? Tai en mä tiedä, puhun ne samaa. I don't know. Äijää. Siis täällä on ihmisiä. Tää on ihan waste paikka. Hei. Mulla on tähän yksi tarvittava juttu. Tää näyttää siltä, että me ollaan keskellä ei mitään. Mä en näe yhtäkään ihmistä täällä. Siis me ollaan keskellä ei mitään tällä hetkellä. Näkyykö keinaipa? Lukisiko täällä missään? Mitä tää on? Bro, tää on Venäjä. Venäjä? Tää teksti. Boom! Yks löyt. Mitä? Bulgaria. Ai lukeeks se Bulgaria? Bulgaria. Mut tossa lukee myös Romania. Mis kohta? Miks toi on? Bro, onks Bulgarialla tällainen kieli? Ainakin toi mitä? Mä luulen, että ainakin tossa lukee 2 kertaa. Ainakin pidetään toi mielessä, me ollaan Bulgariassa. Ehkä. I guess. Meillä on kilpailu voitettavana. Let's go. Kuuntele Ibo oikeesti. Mä tiiän, Daniel ja Andres no kovii täs tälleen, ne meni Afrikaan ilman rahaa. Mut mieti kui hullu se ois. Me voitetaan ne. Mennään all in tähän. Nahkea lehtistä kasvustoa. Viittaa Välimereen. Joo, ei, tätä ei löydy kuule ihan hirveän pohjoisesta. Tiettikö mikä tää on? Harvinainen kivi. Tää löytyy vaan Italiasta. Tossa on ihmisiä! Tossa on ihmisiä, let's go. Hei, testataan meidän me kuten, social. Meidän niin, joo, social skills pitää olla niin hyvä. Mulla ei oo niin hyvä, sulla on itka tossa päässä. Älä hakkaa mua. Niitä on niin paljon, lähti. Hyvä. Yleensä teet tälle, älä tee. Niitä on niin paljon tossa. Hello my friend, Strazi! Strazi, where are we? What is this country? The world is all about Bulgaria. Bulgaria? I told you so. Okei. Okay. Ainakin vahvistu, me ollaan Bulgariassa. Joo, me ollaan Bulgariassa, okei. Okay. Toi on hyvä alku, me ollaan Bulgariassa. Halutaanko me spoilata itsellemme, missä me ollaan? Tästä voisi rekkeristä vaikka katsoa. Tää on kilpailu, ehkä me pitäis. Okei, okay. No ehkä katsotaan. Ei vittu. E. Mikä oli E? No arvaa.
Espanja! Ei! Ei! Me ollaan taas Espanjassa. We need help right now. We just came here and we don't know where we are. And we have to get back to Finland. Wow, that's very nice. It's very, very fun. Do you come with a parachute or what? The biggest city around is that way. That way. How many kilometers about? 37. Oh! Thank you, my friend. Thank you. Oh my days. 37 kilometriä. Mispäin Espanja on tällaista? Mihin suuntaista se lähtis? Aurinko on tuolla. Älä yritä. Täällä menee yksi tie, niin mennään sitä pitkin. Lyftä. Mitäs näkin? Ei tuu autoja vastaan jatketta. On kyllä sellainen fiilis, että menee hetki, että me nähdään muita ihmisiä. Me ei ole nähty vielä ketään. Tupakat suussa, katso ketä. Oli saat! Mitä helvetti? Äijä mä patkun housuun melkein. Bro, mitä? Mä en edes kuulu tota. Mä en kyllä syytä sitä, bro. Katso, missä me kävellään. No joo, tuo on fakta. Mä kävellään autotiellä. Ei voi syyttää. Joku kommentoi meidän, kun me oltiin silloin Lapin erämaassa selviytymässä, että pystyy tietämään ilmansuunnan siitä, että missä päin puuta on enemmän kasvillisuutta. Koska siellä niinku on yleensä enemmän aurinkoa. Ja sitten joku sammali juttu, että sammal kasvaa sillä puolella puuta, missä joko paistaa tai ei paista. Please. Ei, auto täynnä. Miksi tää ei voi ajaa ketä? Miksi kuka niinku nuori ei voi ajaa täältä? Please, mä toivon. No niin, enää. Onnenpeukku. Are you serious right now? Kaikki kattoo meitä ihan vinoa. Hei! Nyt välähti, Catalonia! Catalonia! Mä oon ollut joskus Barcelonassa. Ja siellä puhuttiin Catalonian alueesta. Catalonia ne onkin. Viime kerralla kyllä Barcelonasta on hyviä muistoja. Siellä oli se huumekuski. Se vei meidät Barcelonassa. Alright. 3, 2, 1. Osuu oikeesti! Tiedätkö, että se oli ottamassa kyytiin? Se sanoi, mihin mä pysähdyn. Se teki tälleen, minne mä pysähdyn. Mitä? Kattokaa tuota. Majesteettinen. Onpa kaunis lehmä. Ensimmäinen ihminen bongattu. Mä näen sen. Rakennuksessa, mitä rakennetaan siinä huipulla. Haluatko testata? Mitä? Se on niinku ennen kuin katsoi silloin vaan. Niin onkin. Nyt ainakin me saadaan. Ei ne viitti ihmisen päältä ajaa. Keinan. Joo. Pitääkö jatkaa kävelemistä? Onks tuo kyttä? Oh my god! Hola! Are we in Spain? Near Barcelona. Where is Barcelona? This way. Lähtäänkö me sitten tonne? Vai mennäänkö me tekemään oikeita työ? Harvoista kyllä tekee jossain Espanjan vuoristolla töitä. Käydä kysy duunista. Käydä kysymässä. Hola! Do you speak English? Rume! Y con Pú! Y con el Mateo del Holandés! El Holandés mi amigo! Hello! Where are you from? Finland! What? Finland!
documents. Where are you go? We have a challenge. Oh, restaurant. Hey, hola. We have a challenge. Can we work for you in exchange for some food, maybe? It's difficult. Ei enää postella töitä tästä. Mukavia ollut kyllä nää, kello ollaan jutellut. Oh, can you help us? Can you like give us a ride to the city? We are police. No taxi. In Finland, police help, and we're not from this country, so like it's a good helping. No niin, ei saatu kytiltä apua. Mä vaan tiesin, että kytät nappaa mennä. Ja bum, mitä kävi? Näin aikaisin. Tuolta me lähdettiin kävelemään tänään. Ollaan sitä edetty. Auto! Mä en halua lift tota! Overdose. Leuven! We are in Leuven. Onks tää niinku niitten kaupunki? Se on big city. Tää ei oo big city. Ja nää koirat haukkuu silleen, että me ollaan tervetulleet tänne. Are you tourists? Yeah, we are tourists. We are trying to make to Finland without no money. Oh, it's problem. It's very problem. Do you have a car? Everywhere. Do you have a car? Wow. Hei, myrtsi mentaliteetti, bro. Hei, bro, ei nyt. Going to in the way of Barcelona. Oh man. Hey, good luck, but I think nobody's on the street right now, so. Probably, like, yeah. There was like one car today, so. yeah, that's what we're afraid of. Tähänkö tuo on mennyt tuo elämä? Massa Barcelona! Äiti! Lupaa päästä Barcelonaan meidän liftata yhtä enää. Oi, oi, oi! Oi, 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 oi! Tekijä! Me unohdettiin haaste hetkeksi, me tultiin leikki lasten kanssa. Te hengittää. Joo. Ei voi kävellä 30 kilsaa putkea kumminkaan. Come on! What? Whoop. Whoop. Ipahan meit smoketa! Why did you come here? Oh. Yes. Et haluatteko, että mä autan teitä? Yes, please, yes. Okay, please. Yes, please, help, please. Meitä autetaan liftaa. Yes. Please, my friend. Tilanne on paha. Musta tuntuu, meitä haukuttiin pystyä äsken. In Bulgaria, people are not so nice. Hola. Awesome. Yeah, let's go. Awesome. Thank you so much. Shotgun. Tuo huoltoasema omistaa varmaan kuin sääli, mitä otti kyytiin. Mistä kohtaa me oltais oltu nyt, jos me oltais vaan kävelty? Legit. Ei patsa. Vennetään vika-auton. Te luulette mukaan, ne pysähtyy. Kato kohta. 3, 2, 1. Come, talk. Ik praat net op challenge. Please. 3 man. 3. Let's go. Oh my god, Santi Kirti. Let's go. Thank you very much. Thank you. Thank you, Alex. Thank you, Georgi. Thank you. Ani. Thank you. Vika auto. Wow. Kela, me oltais kävelty tää koko matka, bro. Wow. Siis mä en tiedä, onko tää... Siis oikeesti tästä tulee niin hyvä fiilis. Jaukot, että mä oon onnistunut jossain. Kun tää ei tunnu todelliselle, että mä edes istun tässä autossa, tietsä. God damn. Siis mehän ollaan tällä hetkellä menossa väärään suuntaan. Me mennään eteläänpäin. tällä hetkellä. Tää on taktinen move, man. Jep. Viimeksi tämmöisessä tilanteessa pöydettiin poliisin kyytiin. Niin olikin. Oikeastaan. Ja päästiin seuraavalle asemalle. Okei. Okay. Jäädäänkö tähän ennen kylttiä, niin me tehdään erikoitolakia. Ei oo totta! Mitä? Oh, nice car! Totta, tää on ihan kiva vauhti. Nyt mennään uviin! Mitä?
We have a challenge. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä kenenkäs muunkaan kuin Raid Shadow Legendin kanssa. Jos et ole kuullut tästä pelistä, niin missä hiton kivenkolossa sä oot ollut, pois sieltä auringonvaloon. Ja nyt mä pelaan tätä ja valitsen mun 4 lempparimestaria. Mä valitsin mun ensimmäiseksi mestariksi Galekin. Wow, toi örkki on ihan super vahva. Toinen mestari on Sniper. Voi juma. Kolmanneksi mestariksi mä valitsin Ignatiuksen. Tää kaveri ei pelleile. Ja neljänneksi minä valitsin Liskomiehen. Wow, tosi makee. Raidissa on nyt uusi päivitys, Call of the Arbiter. Pelaajat on pyytänyt mestareiden tarinoita ja nyt ne on lisätty. Eli voitte lukea vanhojen mestareiden tarut. Peliin on lisätty myös uusi mestari, Artak. Ja musta vähän tuntuu, että tämän kaverin tarinasta selviää, että häntä ei ole rakastettu lapsena. Lataa peli nyt skannaamalla QR-koodi tai klikkaamalla linkkiä tiedoista ja saat itsellesi starter packin. Thank you very very much. We made it. Tää tuntuu epätodelliselta. Me oltiin äsken jossain huudeilla ja kato nyt me ollaan kaupungin. We up now! We up now! Hi! Hi! We are from Finland and we don't have any money right now. So can you guys help us? Everything you can. Everything you can. Thank you very much guys. Hi, take it easy, bye! Tehti me ekat hilut. Euro! Come on! Euro! Yeah. Annetaan nyt Iballe haaste. Siis mitä sä haluat, että mä teen veli? Sä puhutat meille jotain junnuja. Do you speak English? Yes. Okay. I need money. Kakkonen. Ai! Oli kyllä sellainen kyyti, että... Vähän jännitti. Mutta valitettavasti musta tuntuu, että hän jätti meidät aika huonoon paikkaan. Mä aloin katsoa, että se kääntyi jostain rampista, missä ei enää ollut Barcelonan kylttejä. Mennäänkö tuonne bar and grilli? Kysytään jotain työpaikkaa. Joo. Hi. Hi. You speak English? Yes, I do. We're looking for a job. Oh, you're looking for a job? Yeah, like a quick... Bulgarian? Like, we can like clean for you guys or like do something like you don't want to do. Okay, let me serve my phone. Yeah, yes, go, sir. Oh my god, oh my god, oh my god. Toi hyvä, toi positiivinen, toi positiivinen, toi positiivinen, toi positiivinen. Toi positiivinen. Eli, mä siivoon silleen niinku, mä putsaan tän paikan. In this restaurant, probably no. Okay. Maybe another Maybe restaurant. I can give you more information. Can we like change like yes. numbers or something? Yes. So you can take me here. This yes. room, and I'll let you. What time are you getting off from your job? Today around 11 or 12, that time. Thank you very much. Hi. Yes. Thank you. Potentia. Hyvä paikka. Secured. Secured. Ollaanko siellä missä haluttiin? Ei. Vielä. Joku mies sanoi, että kävelee tätä 20 minsaa, niin tulee parempi huoltoasema. Siinä toivossa me edetään. Mennään kysyä banaania. Can we get one banana for free? Yes. One banana we can get? Yes. Thank you very much, my friend. Kato veli. Mä olisin banaani, bro. Mä sain mun banaani. Come on. Mennään jatkaa matkaa. Man, can you help us get to Barcelona? The train station is like that way. Excuse me. You Do work? You work here? You're working at the casino? I have to ask one question. We are from Finland. We film in a YouTube video, like a big project in Finland. Yeah, very big. And we need a job in casino. Okay, just wait. I'm waiting. Okay. Please, please. Mitä vi? Joo, ei mikään perus kaupunki jänis. Mä laitan villisikas ja vaani. Toi vois hyökkää kimppuun. No se vois. Nää noin oikeesti hyökkää ihmisten kimppuun. Kun se kattoo meitä tolleen, lopeta. Sä et ois lihaa syö, lopeta. You have to speak Bulgarian language. Okei. Okay. Ah, pitää osaa niitten kieltä. Tää on kyllä semmonen kuja, jos mä sänkkäisin jonkun, niin mä sänkkäisin sen tässä. Palo ihmisiä ja lämpöä. Vamos. Täällä ei oo kyllä niin paljon jengiä, kenet vois kysellä, kun mä ajattelin. Meillä on 40 minsaa aikaa kerätä rahat. Se on viimeinen.
Oh, my friend, this is big. Very, thank you very much, my friend. I appreciate it. Masa, vittuin teille! Tää on big man money, veli. Se on hyvä alku. Tässä on 2. 4. 14.60 meillä on. Se on rahaa. Jena lokki, ATM Draco, ATM Draco. Mee. Mä en osaa. Ei oo, mee. Mä kokeilen, mutta pitää harjoitella. Sun pitää harjoitella. Tää ei oo ammattilaiskirjaa. Mitä ammattilaiskirjaa? Toi on violation. Toi on violation. Iba please, mä kokeilen. Iba please. Excuse me. Älä mene tolleen, bro. Mene lähemmäs. Mene se saa ammattilainen. Älä jaksa, bro. Hi, sir. Do you speak English? Yeah, I do. Oh, great. Nice to meet you. My name is Daniel. We have a challenge. And then we go to... Oh, you're the man. Thank you so much. Are you uploading this to YouTube? Yes. Oh, show me your channel. There you go. No way. Paras reaktio ikinä. Bro, ei nousta, bro. Me ollaan oltu lähellä koko ajan. Menti. Ja alkaa olla viileä pikkuhiljaa. So like, are you guys hiring? Is it like possible to get a job from here? Oh, if it's just like a crack, but it could be... Anything. It just... Because we have a challenge right now going on, and we're trying to make it back to Finland, like earning money. And we have to be like before the other team. So then we win the challenge. Vittu, pommi menee perseestä. Jos oot real äijä, mene kysyä Fibia. Nyt on sun vuoro, mä ootan. Iba pelkää pommia, välillä on vaan pakko. Kysy se ilmanen juoma. Kenä toi on mahdoton? Mä vittuisin banaani äijä, oot sä sairas. Kysy se juoma nytten. Valah musta ei oo tähän. Mä en pysty pummiin. Iba se on pakko. Mä en oikeesti pysty pummiin. Iba se on pakko, usko. Iba se on pakko. Pakko, bro. Ei oo mitään sitä, tätä, tota. We're trying to get from here to Finland without any money. Could you sponsor us a couple of euros for, so we can get to the train to Barcelona? Just a euro or two? Säästi meidän liput! Thank you. Vamonos! No tuntuu hyvältä, ei olla liftaamassa. Kyllä Keinaan ja Iba nyt vähän jännittäis, kun tietäis, kun hyvin menee. Ai että. He haluavat nyt tuplata. Punaiselle. Kello on kohta 11. Alkaa väsyttää tässä, pitäisi löytää joku nukkumapaikka. Ehkä tuohon viekkuu, ken tietää. Hei! Tää on niinku nousta ihan ydinkeskustaa. Tietää, että tuolla kaupunkikeskustassa niinku oikein siis niinku äreä urea haisee tässä. Mihin mennä? Rannalle. No kato, mä hojentan. Hola. English? Do you speak English? Can you tell me where is the beach? Beach? Yeah. Is right there. That way? Yes. Ja sinne me menen. Mennään äkki. Kato, mennään autolle. Voi perkele. Ei olla kempelees. Syntyy punas. Andreas, sä johdatit meidät mekään kuolemaan äsken. Okei, okay, nyt oli semmonen keissi, että... häviö tuli. Tuli turpaa. Miten toi on mahdollista? No, kasino on skämmi. Näin se valitettavasti on. Jou, älä tiputtele kolikkoi tolle. Sä tiputtelet kolikkoit, bro. Se on tää pikku p***a, kun tippu koko ajan. Ha? Strippla. Oh, no, thank you. Strippiklubille. Ei meillä varaa semmoseen. Pitäis kysyä seuraavalta, ketä pyytää meitä strippiklubille, että päästäkö me töihin sinne. Yes. We are looking for a job. Job. Shawarma? No, not shawarma. I want a job. Do you have work? Job for us. We're from Finland, YouTubers. We came here. Yeah, we do YouTube. Yes, yeah. Kebab? Oh my days, wallah. I'm not saying you are. You speak English?
Yes. I don't have job, sir. Sorry. Okay, okay, but can we do a deal to ask to get free food? Pardon. Come here. Okay. Oh my god. Syödäänkö me tänään? Mä en tiedä. Siis jos nää trollaa meitä, tää ei oo hauska trolli. Niin, sä oot trollaa. Kyllä on Barcelona hieno paikka, pakko myöntää. Vai mitä, Andreas? Kenan, jos me saadaan ilmaisen sun rakkautta. Mä en tiedä mitä sanoa. Sille tää on niinku sama, että lähdään se Suomeen. Tiedä. Veli, se antoi mun käteen. Onks tää todellista? Onks tää oikeesti mun kädessä? Silleen, onks tää mun kädessä? Mashallah. Mashallah, alhamdulillah. Thank you, thank you, thank you very much. Roidi, sammuta se kamera ja tulla syömään. Andreaksella on jo kuolee miehen jalka kikka käytössä. Jep. Onks nyt sit yks on aina lakkivuoros ja toista nukkuu. Alkaa olla oikeesti semmi kylmä. Jep. Mä jo harkitsen hanskaa laittaa. Mäkin haluan harkita hanskoja. Me oltiin jostain syystä päätetty, että me tullaan rannalle nukkumaan. Siitä huolimatta, että tänne oli joku 4 kesän kävelymatka. Tää tuulee pirusti, eli tulee olemaan viileä yö. Et eihän tässä oikeesti ole mitään järkeä. Se Mimmi laittoi viesti. Se laittoi mulle, että hi, you still up? Cause the thing is, we can't use our own money. And we have like, what, 15? 15? Only 15, yes. That's getting you absolutely nowhere. Nowhere, I know that. Trust me. You're saying basically that we're gonna be stuck here. You're f***ed, yes. Tuo muija just hakkas meidän unelmat. Täällä on muitakin ihmisiä nukkumassa. Pitää ottaa varmaan malliin niistä. Tuossa rannas oli niin kylmä, että me lähdettiin nyt etsiä juna-asemaa. I have to wake up really early in the morning and I'm already in my bed in my pajamas and everything. Then I want to get up again and drive there and give the money because that will take another like an hour or something because, you know, the only thing I can think of is for you to grab a taxi to my place and I can give you like extra cash for the taxi as well. Like that's my, that's what I can, you can call, I can call you a taxi. It can pick you up, drive you to my place. This is 40 level. Upea nainen. You look like my ex-boyfriend from the States. Got it. Vamos. Nyt me saavuttiin Sofia kello 5.44. Onko sulla mitään ehdotusta, missä vois nukkua? Eihän tässä. Laitaanko vittu teltta tähän? Nukutaan. Kyllä vaan. Onks meidän sitä pussia, mistä on niin pitkiä? Eli meillä on niitä juttuja. Oh my day, tää oli mun hope. Tääkin mulla oli niin iso hope tähän. Eli meillä on niitä juttuja. Voit katsoa tuon sisältä. Menee nyt metallijuttui. Oh my days. Kyllä tääkin on yksi tapo, bro, chillaa. Suomesta asti teltta. Lentokentällä mä stressasin päästääks meistä läpi. Koska mulla on toi teltta tossa.
Ja me tullaan tänne asti ja meillä ei ole nyt metallijuttuja. Mä oon ihan valmistautunut tähän. Sitten käyn ympäri. Teemme kuin spinin. Onko se alle 8 kiloa? Mä en tiedä. Kaikki oli 8 kiloa chanssi ottaa messiin. Andras, esittele sä. Yksi alukerrasta paita, sukat. Onko sulla vaan yhdet sukat, yhdet bokserit? Yhdet tai kahdet, en mä muista. Valla, conquer. Meillä on vähän semmonen travel light and fast setti tässä. Nee. Iba. Meidän pitää skarppaa, bro. Heitä nää roskikseen. Tarkeenan. Ei tässä me tehdään köyhä telppa. Kato! Sä laitat tyyli puuhun. Et se tuo tällaisen, sit me laitetaan toi siihen alas. Klipsee puu. Eli fuck tää juttu, tää meni jo. Kato. Ylös. Jengi saiste. Mä en uskonut, että tässä pisteessä oltais, että mä olisin toisen kerran elämässä paskassa vessassa nukkumassa. Se on nyt ilmeisesti 8 aamulla. Mä ollaan oltu täällä vessassa tää 2,5 tuntia. Nyt on kyllä virkeä olo. Mennään herättää Daniel omasta huoneesta, kun ei jaksa enää nukkua. Daniel. Joo. Jatketaanko elämää? Mitä vaan? Nukkuuko jo? Ja mennä ottaa se metro. Metro on aika halpa keissi kyllä. Yö meni vähän ihkeesti. Vai mitä sanoisitte? No joo. No joo. Sillä oli kylmä. Tunnin välein siirryttiin seuraavaan paikkaan toiveena, että se olisi lämpimämpi. Ikinä ei ollut. Nukuttiin muun muassa metrotunnelin sisäänkäynnillä ja näin poispäin. Ei ollut kivaa. Käveltiin niin paljon, että jaloissa on rakot. Ei ole myöskään juotu taas. Elikkä vesi olisi häivä. Onko muuta valitettavaa? Ei. Nyt mä ja Andreas pistetään kaikki energiat, mitä meillä on jäljellä, siihen, että me tehdään hitosti rahaa. Kerätään nyt rahat. Se on tärkeä juttu. Meillä meni nyt turhaa rahaa tuohon junaan taas. Ja sitten lähtee. Is there any way you could donate a little bit of money to my train? Do you know where Finland is? I don't have time. If there's like any money that you could help us with, it would be very much appreciated. Sorry. You don't have any money? Yeah. Okay. Thank you. I have 0. Oh. And now we have to make back to Finland. Would you mind giving me a euro or two for to buy water so I can? I don't have any cash at all. No worries, man. It's all right. Continue reading. Which no worries. Good morning. Finland first. One euro. Thank you so much. Jostain se pitää aloittaa. How much do you need? The thing is, we are trying to like raise money for flights to Finland. It's like a challenge. Yeah, we're having a challenge. Siis ihan hullu. Niin. 50 each. 50 each? 50 each! Okay. Oh my god! Oh my days! Oh my... Siis bro. Mä oon shokis. Mitä tää on? Onks tässä mahdollista? Hi. Do you speak English? Hello, do you speak English? Me and my friend have this Hi. YouTube challenge. You speak we English? We are trying to get to Finland no as worries, fast man. As we can. Is there any way you... Onks tässä tää oikeeta työtä? No problem, thank you. English. Do you speak English? You speak English? Okay, listen. Me, I'm a Finnish YouTuber. One moment. You don't have time. Meillä on väärä käsitys rikkaista. Joo. Ne ei anna meille penniäkään. Joo, se on kyllä totta. Oikeesti. Meillä on väärä käsitys. You speak English? Mä oon tällä mä ottanut. Mitä tää on nöyryttävä. Mitä? Tää on nöyryttävä. Mark, toi ei edes antanut silmäkontakti. Kenä puhu mulle. Vel mä edes jaksa, bro. Ei, mun nyt mä älyn, että tää on niin vaikea. Mä pitää selittää jokaiselle ihmiselle sama tarina. Silleen kun miettii, niin mun mielestä ei ole mitään järkeä lähteä liftaa tästä maasta niin kuin toisiin maihin.
Mun mielestä kaikista fiksuin on vaan se lentolippu. Se on kaikista fiksuin mun mielestä. Alright, thank you. Joo, pakollinen sijoitus. Näillä pärjää huomiseen helposti. Kyllä. Okei. Nyt on pakko kiristää tahtia, että päästään tänään pois vielä täältä. Woo! Let's go! Energiaa! Energiaa! Lopeta tai kukkeet ois meidän lähellä. Yeah, any money is appreciated. Coins, everything, that's appreciated. Coins, I ain't got coins. Anything you can, bro. You just got caught? Yeah. The ATM is right there, bro. Bro, which dickhead threw a dart on Bulgaria? It was me, bro. Bro, jengi ei ymmärrä, mulla oli silmät kiinni, bro. I mean, he threw it, I wasn't there. Mua on haukuttu koko ajan tos. Aa, se kuka heitti sen tikan, aa, sä oot niin tyhmä. Miksi sä ikin heittäisit Bulgaria tälleen? Come on, man. Is there any dare or challenge you want me to do and you could give me a little money for it? Anything. Do tricking. If it's too bad, do I can still get the money? Oh, good? You good? No tricking? Hey, let's go. Thank you. Let's go. It's Norwegian. Oh, okay. 40. Missä Daniel? Mitä? Yli 40. Millä helvetillä? Mitä? Mitä sanoit niille? Ei, mennäänkö protestoimaan? Tää on Tor. A free Tor. What is the name of the city that you're visiting? Very hard to imagine. Jos kaikki antaa meille eikä me saadaan 20. Now in order to imagine more easily. About. Try to imagine. It was the year 1925. I remember it as if it was yesterday. We have a challenge. Well, I don't have money for you guys, but I have advice. All right. Like, so the cheapest way to get to Paris? Yeah. Is take a regional train to a small village in the Pyrenees and then take a night train to Paris. It's only 20 euros. Oh, really? Yeah. I think we should try that. Yeah. Thank you so much, man. Yeah, I'm sure. It's better than money. Elikkä... Tsekataanpa, olisiko meillä jopa rahat? Lasketaan. 20, 40, 86, 97 euroa saatiin neljäs tunnissa. Tässä menee tosi paljon energiaa. Tää kävely, tää reppu. Ja juna kulkee taas. Kulkee. On sillä suunta kohti pohjoiseen. Oikeesti jotenkin tuntuu siltä, että nämä vikat 2 tuntia on ollut sille aika turhaa. Meillä oli aikaisemmin ihan hullu flow. Me vaan niinku koko ajan oltiin, tiiätsä, saamassa rahaa, mut en mä tiedä. Ainakin saatiin yksi kaveri messiin näyttää meille mestoja. Ja se fiksaa tälle meille safkat täällä. Chinese in Charvan, okay? There's no trains in... No. You want to go to Paris? Maybe taxi. Mitä saatiin tietää juuri? Ranskassa nyt sattuu sit olemaan ilmeisesti junalakko. Eli me mennään nyt johonkin ihan pikkupaikkaan. Ilmeisesti. Sanoiko äsken, että ottakaa taksi? Sanoit, että mennään Pariisiin ja ottakaa taksi. No se siitä junalla Pariisiin unelmasta. Meinnäkö tää sitä, että me joudutaan hankkiin pahvinpalan? Miettikää nyt oikeesti, mä tiedän katsojat, te ootte silleen, älkää tehkö tätä, mut mä niin tiedän, mä tunnen sen mun sydämessä, että se osuu siihen punaiseen, ja sit samalla mä tunnen mun sydämessä, että Daniel ja Andreas on jo niinku päässyt eteenpäin, ja me ollaan aika lailla stuck. Kasino? Me tehtiin tää virhe jo kerran. Tuossa on kasvaa heinää tässä laiturilla. Onko se voksella tää? Onko se oikeesti tää? Keskelle ei jumaa kautta mitään, että kyllä. Me ollaan vuorten juurella. Ei täällä ihmisiä. Jo totta, jos me ei täältä pääse pois, niin me ollaan niin kusessa. Tää on aika iso bitchläppi naamaan tää. Aluksi meillä oli makuusuus semmonen hyvä, että 800 kilometriä keskellä yötä, nukutaan lämpimässä, ollaan aamulla Pariisissa hitohyvillä paikoilla, niin muuttuu tähän, että sataa vettä, on helvetin kylmä, ollaan keskellä, ei mitään, ja vaikuttaa pahalta. Paljon tossa on rahaa, bro? 425. 25, kää. Se on puolet. Elikkä
Ihan flipin päät, ihan flipin päät. Me ei tänne kuolemaan. Oikeesti. No, täällä on iso hälytysmerkki infotaulu. We need to get to Paris. Today? Yeah. No. No. It's not possible. Is there no more train of this for today? Not possible to go anywhere. Because here we don't have a place to stay. And I think we're gonna freeze to death outside. Yeah, definitely, yeah. Poker facella. Jos me jäädään yöllä tänne, niin me kuollaan sitten. Jep. For 1 euro, you can go to Perpignan. Okay? Today? Yeah. Perpignan is a big city with a big station, you know? It's about 2 hours and a half of bus. And the bus, it's only 1 euro. Awesome. Pikabussi, mikä tulee tänne koko paikkaan. Andreas, voitko sekunnin esittää, että meillä menee hyvin ja kaikki suunnitelmat toteutuu? Ai et. Tässä on elämä. Eikä saatan hymyille liikaa, tää tulee. Kaksikymmentä. Siis me aloitettiin 2 päivää sitten. 20 kilsaa tohon suuntaan. Holy fucking shit. Mä olis kävelty tänne nopeammin. Is this the right one? Yeah, but... But it's not going to Perpignan. Ne sanoi, että tää menee sinne Popeen ja mikä olikaan. Niin. Ja sitten kun bussi tulee, niin sanoi, että ei tää mene. Tää on tämmönen ranska meininki. So the railway station in Prad, where you are going to go with the bus, is closed during night. Yeah. So you cannot stay inside. Tähän meni nopea painajaiseksi. Huono mahdollinen tilanne on tällä hetkellä tää. Ne laittaa meidät tien laitaan pimeällä kävelee, eikä siellä ole lämmintä paikkaa mihin mennä. Miten se on mahdollista, että joka kerta kun mä tuun Ranskaan, niin se saa mut vihaamaan enemmän Ranskaa? We need quick help. You actually stopped me today. We stopped here. We didn't even know. Wow, thank you. Oh my god, jengi alkaa tuntea meitä pikkuhiljaa täällä. Me aletaan olla feimejä Bulgariassa myös. Me ollaan pysäytetty ton sama friendei ihminen. Vielä. Se sanoo, että olette pysäyttäneet mun friendei myös. Ajat on menee vähän yli, bro. Me ollaan viral kerjäläisiä tää. Nyt on ne ajat, kun mä tuun hulluks. Kaskin on uutta. Mä mua pelottaa toi niin paljon, bro. Sä et sale ymmärrä. Jos me hävitään. Bro, me jäädään tänne. Me ei olla pääsemässä backiin. Mä ymmärrän. Mut mitä me nyt tehdään? Kato mikä rankka sade täällä on. Kuka mukaan antaa meille rahaa enää tähän aikaan? Kelaako ajat tälleen? Näet yhtäkkiä 3 liftaria seisomassa tossa. Niin sä et kyllä ikinä ota niitä kyytiä. Siis tuo tulee niin kylmä ilmaa sisällä. Mä tunnen nyt jo, että ei tule. Pakko lahjoa sen. Se oot sinä. Sinä, joka imee sitä munaa. Nyt ois moment. Siellä on kone käynnissä. Mä osaisin ajaa tää vehjet. Se pisti tästä tuohon eteen vielä, mä voisin ajaa sen yli. Ei otas heti kiinni. No se on joko me tai hän. Se on vähän niinku survival of the fittest, teeks? Tehäs. Kuinka vaikeet on saada yöllä rahaa? Wow! Metrot ei kulje enää. Ja me ollaan täällä sates. Strugglaamassa. Mä oon down bad tällä hetkellä. Mulla on idea. Taksi. Sinne mestaan. Ei pitäisi olla kallis. Siis... Tää mittari näyttää vähän yli 30. Tää ei vaan kiertelee täällä, teki jotain uukkareita. Siis kato, se meni tahalteen väärästi. Tänään tehdään juoksut. Eiks niin vaan? Neikin, jos tää oikeesti jatkuu tälleen, mä teen. Bussin tai toi tänne jonnekin päätä pysäkille. Nyt on Danielin vuoro. Loista. Onko Perpignan stop? Yes. Okay, thanks. Sur la route. Yeah. Moi, je vais pas à Perpignan. Perpignan. Oh, no. I don't go to Perpignan. Monsieur, please. I stay in Prague. What if we pay you for taking us there? We've done it, but with 3 people this time and this place, it's I don't think it's possible to get a hitchhiking ride. Yeah, I know. Sorry.
So, siis me ollu... Mä... Hei, no niin. Pino? Yeah? Really? Oh! Yes! Yes! Mitä? Thank you oh so much. Oh my god. You're an angel. No, no, missä puhelin? Mikä? Puhelin. Joo. Onko tarintos, kun... I think I left my phone in the bus. Oh no. Fuck. Oh no. Oh, fuck. I'm so sorry, but is it possible if we go get it? We made it to the airport. Täällä on oikeesti tosi mukava olla. Meillä on paljon mahdollisuuksia lentokentällä. Musta tuntuu, me ei edes itsekään pysty sitä ymmärtämään sitä. Täällä on ihmisiä, kenellä voidaan pummi rahaa. Ja täällä on näitä paikkoja, mistä voi ostaa lentolippui. Ja me voidaan vähän niinku puhuttaa niitkin. Leikin. Tees. Kokeillaan tota. Wow, this is a... It's a bit of his... Okay. Toivottavasti nyt on tuolla. Mun pää räjähtää näistä. Mä en kestä yhtään käännöstä näin tässä matkassa yli kuin yhtään. Woo! Let's go! Let's try again! Ää, nukkuminen ei auta. Ei yhtään. Mä en edes tiedä, miksi mun tultiin edes tänne. Siis ihan kuin Daniel ja Andreas on nukkumassa. Hyvä, ei. Paska, marjat noin nukkuu. Meidän on pakko haslaa, vaikka nyt me, on yö. Me, wallahan, me käyttäneet ihan kummalla lomalla. Ne nukkuu sit, kun on pakko nukkuu. Sit, kun ne enää pystyy kävellä, ne nukkuu. Kato, me tultiin jo kello 12 pikkuhiljaa. Aha, duunit on tehty, me ollaan menossa nukkumaan. Viidessä päivässä Suomesta Afrikkaan. Bro, tää challenge ne syö. Jos me huomen päästä Suomen unhaan. Kasino? Kasino. Okei, me ei saatu vielä kyytiä sinne päämäärää, koska toi kuski oli lähdössä huumekaupoille. Ja nyt me ollaan täällä. Hän hommaa itselleen kamaa. Ja sitten hän heittää meidät päämääräämme, joka on toivottavasti jumalauda. Se puskisakki juna-asema, mikä on auki. Suunnitelmi tuli muutos. Me päättiin tän huumedealerin kyytiin. Ja se heittää meidät loppumatka. Semmosta. Ei mitään iitä. Tääkään on mulle. Ihan sama mikä mies, kun ne vie meidät perille. Alright, nyt ollaan täällä. Me ollaan vihdoin perillä. Nyt eikä äkkiä kysymässä saadaan, kun meneekö täältä vielä bussi tai joku. Do you know where the buses to Paris leave from? Bus station. Alright, thank you. Sä ollaan tänään vielä kyyti. Se on tupove. Tyhjältä näyttää. Onko täällä ei ole enää busseja vai? Hi. Do you know if there's any buses today? I take a bus. Yeah. To Strasbourg. Strasbourg. Yes. But I need a reservation. We are on this challenge. We need to get to Finland. To Finland? Yeah. Ah, so cool. But yeah. Okay. Just in that way. If we get north, maybe to Germany. Maybe. Okay. You can try. Sille pitäis kysyä jengiltä rahaa täällä. Bro, we need money. Oh, thank you. Thank you, my friend. I appreciate this. Thank you. Yksi ja puoli levaa. Tuu kyllä. Tämmönen Frankfurtti asti. Nyt on aika harjoittaa lahjontaa. 80 käteisellä olet meidät kyllä. Hi, do you speak English? Is there still some spare spaces for three people? Three people? Yeah, but like our train... Montez, s'il vous plaît. Our train left us because, you know, the strike. We can pay with cash, 100 euros per person. We only have like 80 euros for in total.
ei saa luovuttaa vielä. Tää äijä vaan sammu, bro. No moro, me mentiin kyselleen rahaa ja me saatiin taas älä. Kuka näistä kenäs auttaa? Ei kukaan. Exactly. Joo. Exactly. Luovuta, mennä nukkumaan herää aamulla ja tee tää juttu uudestaan. Réfléchir. C'est parce que je maîtrise mieux l'anglais. Do you have this cash? We can pay. We have 80 euros. Wow. Oh my god. Äijä. Joo, niin kuin, miten tää meni tähän? Miten tää tapahtui? Siis... Wow. Siis tää... Ikinä. Ei saa luovuttaa, on tämä opetus. Yeah. Ei saa luovuttaa. Kasino. Mitäkin sä tullut? Bokseritkin pitää vaihtaa. Saanko täällä ilmassa suihku jossain? Kello 2.46. Mikä oli? Tuntuu Ivalo on lievä peliongelma. Bro, kello on niin paljon, että... Sä tiedät, nää on niitä aika, kun tehdään tyhmiä päätöksiä. Punaiselle. As a thank you for everything, can I give you this? No. I brought it all the way from Spain. And I wanted to give it to the right person. It's a little bit, you know, but it's from Spain. No, thank, thank you. You help us thank so you. Much. Thank you. You maybe helped us win this race. Ooh, la, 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 la. Anybody here? What's thank you. Kävellään junoasemalle ja multa lähtee ääni. Tämä on nyt se päivä. Tämän päivän tavoite on saada se lentolippu. Tavalla tai toisella. Joo, musta tuntuu Daniel ja Andreas on niinku päässyt tosi pitkälle. Et silleen, joo. How do we get to the airport? Kyllä vähän houkuttelee. Leikit pois alt vaan. 2-3 tunnissa me ei saada mitään aikaiseksi. Valitettavasti meidän on pakko mennä kasinoon. Sitten meidän final boss. Se on mennä Euroopan toiseksi isommalle lentokentälle, mikä on Frankfurtissa. Frankfurtissa. Ja lentää Suomeen. Lennetään Suomeen. Meillä ei ole vielä rahaa siihen. Jos me ei onnistuta tässä, niin. Meillä on vittuun iso L-pärsys. Pystyks käteeseen, niin ostaa se lentolipu? Okei, okay, I appreciate it. Okay, thank you for your time, guys. Tää on oikeesti vittu persest. Tää on vittu persest. Mä oon sanonut sulle tän saman jutun joku 1000 kertaa jo. Niinku kuluu energia joka kerta, kun tulee ei. Nää tytöt. Excuse me, ladies, do you speak English? And we have like race now. Who gets to Finland first will win the challenge. Can you help me 5 floor, please? Axel, no, sorry. We don't have. Aika paha tilanne. Okay. Thank you, bye. Mara toi kerjäläinen pilas. Kerjäläinen sanoi, antakaa 5 euroa. Näin naiset on mulle. Se sanoi meidän rahaa. Aiba, säkin sanot, ei mulla. Mä edes viittyneenä lähtee kysyä keneltä, että noilta rahaa, koska äijä tuli pilaamaan juttu. Mitä, kuuntele! Miten me enää kysytään rahaa? Kuuntele! Ei, se meni, ei, move kuuntele. On, let's go! Ei mä unohti, gotta do what you gotta do, veli, sitä olla hävytön! Sulle sanottiin naaman edes, sun naaman edes sanottiin ei. Yleensä... Meidän sä enää kyselet, jatka matkaa mennä! Yleensä ihmisten heti... Tässä vaiheessa, kun me kameran. Itketään, voi lahka to. Excuse me guys, do you speak English? Jaa, te mennään tekemään töitä, veli, ei jaksa. Do you speak English? Älä edes mee, mä sanoin sulle. Iba, mitä vittu, bro? Mitä tää äijä kelas? Tuu, mennään jatkaa matkaa. Miksi tää ei yrittää stoppaa mua, et mä en mee ihmisten luo? Brody, minne sun mentaliteetti katos? Toi katto sua, näin. Älä edes mee, älä edes mee. Kysy kaikille. Mennään tekemään rahaa, vittu, nyt me seistään tässä. Iba, mentaliteetti katos jälleen kerran. Unohaa toi, ota se kosin päin. Ai, voinko mä selittää tosa tarkalla, mitä tapahtui tilanteessa? Se käytti sen energiaa, et se kertoi koko tarinan. Ja sen muija sanoi ei. Anna puhun, mutta... Jos te ootte oikeesti ihmisiä. Mitä allalalla? Tossa on rahamiehiä. Hän no? Joo, tervetuloa videon pariin. Tänään mulla on polleille tälleen, tiiätsä. On vähän vaikeeta, vähän rankkaa. Hauska tavata. Andreas. Kiitos paljon, hei. Tää auttaa todella paljon. Näkyvää, että on suomalainen.
Suomi leijona paljasti vähän. Mun on niinku kahdelta henkilöltä. On joo. Okay, so you raise money for flights? Yeah. There you go, my boy. Mitä kuuluu? Yeah! Mitä jatkaa tätä meininkiä? Mitä pysyy nälkäisenä? Koska... On nälkä. Lippu ei tuu itsestä. I have a five, that's all I have. Bro, that helps. Thank you very much, man. Yes, thank you very much, man. Yes. 570. Iba. Mä oon 200 päässä. Vittu 200 päässä. Mä oon tehty 605. Tiitsä, toi on mahdollista. Iba, please. Iba, me pitää tehdä tää 5. Tää on mahdollista. Mennään. Iba, tää on taas mahdollista, tää on taas mahdollista. Me ollaan back in the game. Ja nyt. Me tehdään tarpeeksi rahaa lentolippuihin. Onko? Lääks sä tonne mä lähden tänne? The flights cost 800 levas, like through internet. But if we buy it straight from the airport, I think it's like 880 levas. Do you have that much money in your account so we could give you cash? No, I don't, no. Oof. Meillä olisi niinku leikit liput nytten, jos pystyis ostamaan netin kautta. Mutta ei me tiedetä ketään täältä, joka pystyis tallettamaan nää ja ostaa meille lippua. 150 pitäisi saada jostain. Joka on vitti. Koska nyt on tullut ilta. Sä tiedät, kuin vaikeet illalla on grindaa toi. Me ollaan näin lähellä, bro. Tunti aika. Saada 150. Se on mahdotonta. Tässä mitä tehdään? Mennään ulos. Jos me ei saada aikaiseksi mitään, me tullaan tänne takaisin ja me flipataan. Kuulit sä? Me voitais lähteä nyt lentokentälle. Vai mennään kattoon? Mennään vähän kattoon. Mennään vähän tutustua paikkaan. Hi. Hi, we speak English? Yeah. Great. I'm on a challenge. We are competing against this other team that is somewhere in Europe. And whoever gets to Finland first wins. Yeah, we threw darts on the map of Europe on Monday. We were taking the spot. Blindfolded. Arda landed near Andorra, northern Spain, middle of nowhere. Fast forward, we are here. We figured we will try to get to a plane and get to Finland before the other team. Yeah. That's our strategy. We can't use our own money or internet or anything like that. So yeah. Is there any way you could help us win this challenge? That's very risky. Yeah, just wish us luck. Casinon reception mimmikin sanoo, että very risky, very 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 risky. Me käveltiin tänne asti, todellisuus kolahti mun päässä. Jos me hävitään, se oli siinä. Teitsä miten me voidaan saada toi? No? Me jakaannutaan. Mä näen rahaa. Mä käyn kysyä täältä. Guys, thank you so much. Mä sain... Mitä vittu? Mä sain 50 levoa? No way! On the way to work, just a bit. 5 euros. Thank you so much. This legend, look at who's here. 20. Ladies and gentlemen, we got it. Mitä? 50? Joo, totta kai. Mä oon pyörittää tälle ihan hetkiä. Meillä on yli 150 kerättynä. Damn. Siis tässä on jo toinen vaikka lähtövi. Kopes. Tämä tässä on tarinan voima. Tai meillä ei mitään muuta annettavaa. Kun tarina. Niin. Ja se näköjään riittää. Nice to meet you, man. Yes, thank you. Thank you. Upea. Ollaan lähes backiin himat, että minun. Mä toivon, että Iba teki workki. Jos Iba ei tee workki, mä ostan kurkusta kiinni. Nikita, ymmärrätkö tuolla kameran takaa? Mä en tiedä, ymmärrätkö sä? Mä oon lähes kotiin, bro. Vihdoin herra on näkyvillä. Siis bro. Kuuntele, ootko paljon duuni? Tää on vaikeet yksin, rehellisesti. Kuuntele. Tää on vaikeet yksin. Yksin? Miten tuo on vaikeet? Et sä käynyt mitään? 60. Onks toi paljon? Vähän vai paljon? Me vittu tarvitaan 150! Me tarvitaan 10 levaa enää! Iva, ei, taistele! Voi olla, me päästään kotiin tänään!
Suomalaisia. Me saatiin puhelinten lainaa. Meillä puuttuu 60, että nyt saadaan lennot suoraan. Puuttuu 60, meillä on 2 tuntia aikaa. Miksi tämä menee aina näin tiukaksi? Miksi se vaan voi olla sillä, että joo, pääsette? Ja nyt mennään vaan kysyä niin vimmatusti rahaa tonne, että me saadaan vielä kasaan. Mitä? Joo, laitan 60 €. Kato tosta. Mitä? Me tarvitaan tästä vielä 3 €. Se on euroa, bro. Pitikö se siihen? Milloin toi lähti? Tänään? Tänään. Meillä oli aamulla 13 euroa. Tänään! Koko pio. Ei oo totta. Tarvitteko sitä vielä puhelinta? Niin me voitais niinku ostaa se vaikka nyt. Ei niin voi. Saan toi auki vielä. Me tosiaan puuttuu se 3 € vielä. Niin me puuttuu 3 €. No minä laitan. Tässä sanotaan closed. Kaikki on näin. Kaikki nää on closed. Äitin nime ei käy. Ei, me tehdään jotain. Mennään info. Jotain. So before the flight, 2 hours before they come. Okay. Mulla on adrenaliinia stressillä vielä tällä hetkellä ihan 1000. Siis se kun on niin lähellä sitä hetkeä. Ei uskottu, että me tänään voitais päästä pois. Ei vitsi. From Sofia to Helsinki. Okay, here we make a transfer. Yes, to Istanbul. Yes, yeah, we know. Siis mulla on jotenkin fiilis, mä saadaan L. Okay. The lowest price which the system calculates, it's 875 leva. With 2 persons. For 2 persons. Yes, that's good. Mä tärisen. Mä en tiedä, miksi mä tärisen. Oh my god. Mut. Onks tää mahdollista? En. Wow. Mä oon kohta Suomessa. Meillä on muutama 45 minuuttia aikaa päästä sinne terminaalille. Meidän pitää mennä checkiin niitä kaikki vielä. Saa lentokenttä. Mä en sitä, missä lähtee. Jos me nyt missataan tää lento, mä en anna ikinä itselleni anteeksi tätä. En ikinä. Lentokone sisällä tällä hetkellä. Tää on iso movie. Mä en edes ymmärrä tätä juttuakaan, bro. Tää on ihan älytöntä, kun saatiin raakkasaa. Aivan vittuiltä. 6 tunnissa me tienattiin yli 410 €. Toivottavasti tämä on sellainen suoritukseksi jo, hei. Siellä on portti kotiin. Tehty sinne. Nyt on enää vikat. Vikat hetket, ei tää oo vielä ohi. Vihdoin. Wow. Keskustaa. Vaan keskustaa, ihan vaan mihin keskustaa, minne sä pystyt. Stadin lähelle. Eiköhän se onnistu. My god, let's go! Voittaja on se, joka ensimmäiseksi on tuomiokirkon siinä portaiden niinku päällä. Teillä ei ole vielä tietoa, onko ne toinen. Ei mitään tietoa. Kyllä mä suutun, jos ei oikeesti. Siis yleensä mä annan respekti voittajille tälle, mutta tässä mä suutun vaan. We fucking made it. Voitat ne tuli jo eilen. Ei vittu Nikita, älä jaksaa. Se on. Kyllä. Eikä tässä mitään muuta. Nikita, jos sä sanot mulle, niin hävittiin. Mut sinä pumpaa tällä hetkellä niin, kun voit sanoa mitä kyllä. Tää meni enemmästä hetkistä. Vittu, mikä seikkailla. Kaikki tämän jälkeen, mitä sä oot käynyt meidän läpi, se on niin hävittiin. Oh my god. 3, 2, 1, joo! Se on siinä! Mikä on se tulos? Okei. Tää äijä leikkii tunteen tällä hetkellä! Teidän tiimi oli tänään
Mun on kuitenkin pakko kertoa teille, että ei vaan vittänään. Te olette voittaneet! Let's fucking go! Oh my god! Fuck, toi paskvipöppu! Oikeesti tää! Ei oo totta! Ei oo totta! Oh my! Me voitettiin nää äijät! Me voitettiin konkarit! Me ollaan nyt ne konkarit. Mä haluun titteli tästä jutusta. Teidän titteli mä haluun. Me ollaan ne konkarit nyt! Jos te haluatte revanssin, soittakaa vaan meille, milloin te haluatte ottaa uusinta. Ja me tullaan tekee uusinta! Kiitos tuhannesti, että katsoit tänne saakka, mutta älä lähde vielä, sulla on chanssi voittaa 100 euroa. Tee tästä videosta lyhyt video, julkaise se TikTokkiin, Reelseihin, Shortseihin, mihin vaan. Tägää mut siihen, että Daniel Alexis, ja mä valitsen sieltä yhden mun lempparin ja yksi, mikä saa eniten viewsseja, ja mä heitän sulle 100 euroa. Jos haluat nähdä tästä videosta lisää, niin mun kanavan jäsenpuolelle tulee pitkä versio, missä on kaikkea, mitä tähän tunnin pläjäykseen ei vaan millään mahtunut. Mietitte varmaan, että missä hitossa se palkinto on, mikä noitte piti voittaa. No, mun TikTokkiin tulee siitä video. Ja niin kuin aina, jos subaatte, merkitsee mulle todella paljon.